tuossa tänään ajamassa ja siellä oli hyvin kasteltu rata ja niin sitten se on ekana pesuhommat ja sen jälkeen taas ihan normaali huolto. Täällä kun me ollaan auto pesuhallista huoltoaseman takana, niin aina sillä minuutilla kaksi ja puoli minuuttia pääsee sitten pesemään. Ja nyt kun on tuo ensimmäinen euro laitettu, niin annetaan vähän se aikaa vettyä, niin lähtee kura paljon paremmin pois. Oliko sun apujoukkoja täällä mukana? Totta kai Werneri siinä vähän sen raapis suurimmat sitten pois. Niin. Näin se homma täällä rokkaa.